Taas ollaan menossa. Myöhässä. Täällä on se myöhässä. Saamamies. Mulla on enempi vaan valokuvaa. Ja... Tuo mahtoiko tuolla sit kylmäpatterit ja yksi iki. Riittää. Ja yksi taskulampu ja patteri. Niin kato, mä vähän tuulasin. Kato. Kyllä hieno, hieno hologrammi valastus auringon. Se on, se, niillä on hyvin, hyvin tuo vehki. Mä mitään mainosta, mutta... Mä en kalaa, kyllä niin lähettyä. Sen toisen mä heitinkin jo hukkaan. Tuolla mun onkin. Jaa, kun on tämmönen varasto täällä. Täällä on tää työväline katuli. Jees. Huomenta vaan teillekin, vai onko auto, mikä? Niin täytyy olla kaksi pyörääkin. Mikä, mikä huomenta nyt, onko tuo? Kello on 12. Onko? En minä tiedä. Joo. Mut kyllä hieno keli on. Mennään nautiskelemaan. Ei me mitään kaloja saada. Ei, kyllä sä saat aina yhden rahan. En mä äkään aina saa. Kun ei tiedä, minkä mennään, mutta... Niin. Pikku se joutuu ponnistamaan, että pääsee alaspäin. Nää on ne kuntoportaat kalapaikoille. Eikö siellä ole ketä? Oho. Vakiopaikaa. Niin mä ajattelin, jaa, että nyt kävi näin kuin mä arvelinkin. Mut ihme, että tässä ei ollut ketään. Täällä on jokunen vene. Täällä on yleensä taitettu. Tai trallalla. Tai jotain. Tosseni. Täytyy vähän katsoa, että se heittää. Kalastajia pää. Aika kokkare on. Älä sitä kauvaa nautiko me. Kun mä koitan tuoda tässä vähän kalastaa kai. Oi oi, mä olisin arvoin joudun kameramieheksi taas. Älä nyt lukua. Säkin saa. Aurinkokin paistaa ihan väärältä suunnalta. Ei tuu sillä lailla ihan, ei kai vaan auki. Nyt vaikuttaa kyllä siitä. Aha, vielä se. Ei joo, se. Ja hyvä kokoinen. Nyt otat sen taskuus, niin... Tämmösiä me tultiin hakemaan. Joo. Punaista sullakin siellä. On porkkana. Mäkin meen yrittää. Sais edes yhden. Mulla on ainakin uijat mukana. Muijia ei oo. Niin. Ei oo kuin nuijia vaan ja tosi nuijia. Mitä sä juot? Oli jotain pillimehua. Ai jaa. Korjaussari. Ei oo. Kato, siihen jäi mun ikisokka. Taas. Siihen se... Kato. Pääsi. Juu, ja meillä on tämänkin jikin syödä, kato. Kato, kun on hyvä syönnillä, kun syö perhot. Kato, ei oo nyt sit värin väliin. Se on syönnillä. Se on se punainen nyt.
Millä me tuo saadaan tuon sun täkys tuolta? Ei ihan tällä siiman syötöllä vielä, mutta... Joo. Kyllä tuo jiki on menetetty. Kyllä tuo nutkutustyyli on paras. Vähän kelaat ja pysäät ja kelaat ja pysäät. En tiedä, tarvitseeko mennä edes pohjaan asti, ei välttämättä. Mä en muuten tunne tämän pohjakosketusta lainkaan. Mä en tunne tämän pohjaa lainkaan. Se on vähän huono. Sieltä on joku risteilijä tulossa ja ihmettelee, mistä hän ajaa. On niin paljon veneitä edes, että... Aa. Ei oo värillä väliä. Kyllä kai, luomukelpaa. Minkästi menee tuo? Ei. Ei kovinkaan pitkälle mennä hälläkään. Äsken käsialaa. Tuo se paatti, mikä on aina siellä parkissa siellä. Tuo. Siellä on kumiveden perässä. Moni äsken ei tullut kuvaa mistä. Siellä on aina se jiki pohjasta, tiiäksä siellä. En mä verä sitä pohjaa lainkaan. Veneellä siitä saatu hyvin kuvaa jo. Pannaan siitä vähän. Pannaan vähän siitä kauppaa. Mä havettiin vähän tultiin niinku hakemaan pois. Tiedos, että sitä tulee. Tiedos. Eikö se nyt pienen? Hui vittu! Kastuu irtos just. 400 grammaa. Ainakin. Just irtos. Sä oot yhtä taitava kuin tuo Harrikin, että sä päästät tos pois. Siinä punnitaan ensin kala tuossa rannassa. Niin, että päästetään irti saman tien. Kyllä se olisi ollut kyllä ihan pannukärkeä. No niin. Silloin se hartsa käski tehdä. Joo. Kun mun kyllä painoja virittelee mukamassa. Kato, ei tarvi noin pitemmällä heittää tonne. Täytyy vähän katsoa, ettei heitä tonne kaveri paatti. Niin. Kyllä siinä kalaa. Kato! Hihike jää. Miks se vaan yrittää?
Joo, ei se ole oikein niinku... Täällä ei tapahdu mitään. Joo, ei. Koittaa. Ja voi olla, että sä et yletä ihan oikein keskellä, missä ne kalat just on. Tarvii. Saattaa olla. No kai. Ei jää, ei niin. Liian iso koukku. Täytyy vaihtaa vaan koukkuun vielä. Se on pinnaskin niitä vai? On. Vai tuo? Tuskin tuo papparainen taaksepäin heitti. Voi heittää mihin vaan, kato kun ikää rupee olemaan. Tähän sukkelaa sanoo Mauno Koivisto. Jope ruodan suu vitsi. Saadaanko me maille tämä jääkö tuonne rantaan? Kyllä nykii. Kato on siinä tietä. Ota nyt, ota maihin asti. Joo, otetaan. Mä koukkaan. Olipa hassusti koukka. Vähän se pieni on kyllä, mutta... Oi, nyt lähti kenkä jalasta. Millä vitua? Onneksi ei kynsi lähtenyt niin kuin viime vuonna. Ei, juu. Mun nyt rupes pyörryttää. Noniin, oot nyt rauhallisesti. Mä oon itte tuolla järves kohta. Mä ajattelin, että mulla on tämmösen viritikseni saatais. Ei, kyllä mulla on valmiina tuolla. Ei oo. Onpa. Solmit valmiina. Mulla on valmiina tuolla. Joo. No tää on vähän pieni. Kato. No kyllä se on savukalana mennä. Ne fileet tulee siitä. Jälä. Joo. Saa mennä kaukokatseella. Eikä tarvitse tulla näyttämään. Saaks maihin asti? Onko hauk? Koetas nypätä sen ylös sieltä. Ali. Kurkotas vähän tänne päin sitä. Hän vapautti. Panna. Mäkin meen yrittää, nyt kun mulla on tämmönen ekstra viritys, rotsotti vaihteeksi. Painaako synti tuo klunssi tuolla? Se pitää olla, kun se on siellä vähän jarruukin kiristää. Ihan pikku, varo päätä, nyt kun tää on kauhean klunssi. Sillä lailla, tuo vähän antaa... Potkui myöden, tiedätkö sä, ahvenen? No ei se sen pitemmälle mennyt, mutta katsotaan, nyt menee ainakin pohjo. Se siinä on. Miltähän se oikein tuntuu, kun kala ottaakin. No nyt sä voit soveltaa siellä kunnossa käsialaa vaan. Kyllä sun kelpaa, kun kärret värisee, mutta... Mikä se oli? Aavene. Nivelkikkeli. Veri vaan lentää. Kiduskanta on terävä. Ja siellä ne myrkkypiikit. Niinpä. Kato heti, ei jää. Ei saatana. Ja kato, turhaa nää paat tässä. Mä lautaan, et kuva. Ei jää.
Tulikohan mulle tussit mukaan ensinkään? Täällä on vanhoja eväsleipäpusseja, kivi. Kato, kyllä mulla on viheriä tässä. Tuossa on punainen ja paljon maalailemaa. Tää on mennyt vähän sekaisinkin tää viritys tässä. Niin paljon rautaa tässä mukana, että voi kauheeta sentään. Siimat sekaisin ja mä oon ihan sokiana. On kyllä. Oikees sentäs. Huono yhdistelmä. Annaan nyt punaista ainakin. Vahaa. Haisee ainakin, jos ei mitään muuta. Siinä on hänen iskukohtansa. Mä oon vähän vihreitä raitoja. Näkyy paremmin nuo kirkkaat. Aika huonosti näkyy, mutta haiskahtaa kalalta. Tulipa hienon värinen tuo tuosta kärestä. Mitä hemmo? Mitäs minä? Hemmo saa kaikki kalat. Hemmo ottaa kalaa. Ei saa mitään. Näinhän siinä aina käy. Ota kaveri mukaan, niin et saa itse mitään. Tekniikkalaji. Mutta jos ne nyt haistais tämä sipulin tuoksun. Tule luokseni, sipuli. Niinhän sä aina sanot, mutta mä nyt sitä rupee nostelemaan. Pian kolahtaa tänne Silver Foxin kylkeen. No ei paljon oo puuttunut. Ei paljon oo puuttunut. Nyt on ainakin kala paikoilla. Mä otan tekee kameraa esiin. Nyt on enää miehestä. Mulla palaa koko ajan filmi. Vissiinkin. Onks meitä vielä monta täällä? On kai. Veneitä on ainakin. Kuusi venettä on vielä. Vastarannallakin jotakin poikasia. Se on ihan tossa joo. Tässä on ihan pohjassa olos. Mäkin on jotakin. Tonne asti kuule, kun jää kiven taakse, niin irtos sen tässä. Kyllähän väylällä nyt kiviä. Ajattelekaa nyt syömään ja sulla on siellä kala koko ajan. Ainahan mulla on. Otetaan auringon toiset. No, missä se aurinko nyt on? Onko pussitettava? On se. On. Mä luulen, että joudutaan vielä savustaan ne. Niin. Mitä no? Kyllä se ihan sen kokoinen alkaa olemaan. Kyllä. Sä oikein riiputat, että jos nyt kumminkin, jos nyt kumminkin ei, putois. No ei kyllä näyttää tulle. Se on ollut ainoa. Mä syön nyt ainakin.
Kahvitunti meillä oli tässä. Sulla on hyvä eväs. Sulla on hyvä eväs. Sulla on hyvä eväs. Giniä ja sämpylä. Taidetaan pitää oikein ehtoilla vielä peijaiset. Savustetaan kavaa. Voidaan avustaa kyljessä. Ottakaa teki kaveri kalaa mukaan, niin se ostaa teille eväät. Mietitkö muuta kuin puhua baskaa täällä? Ensin maistetaan vihannekset. Onpa hyvän näköistä. Mennä siellä, tätä ei kaupassa saa, mutta ehkä ei saakaan. Tää on Huoltiksen tytöt tehnyt. Oho, siinä menee pojat muskelivenä. Falcon. Falconi meni siinä, juu. Käsi varmasti edes. Näki kun saatiin, niin ajattelin tulla ajaa siiman poikki heti. Sitten taas nyt on pekonia. Se tekeekin vattalle hyvää. Kyllä. Hyvä suola on. Kyllä siinä taisi pasvi olla, kun tuo pysäsi tuohon. Nyt mäkin rupeen saamaan, kun pistin vähän pidemmän tuo tapsi. Täällä on munaakin välissä. On siellä kaikki herkut. Syö munaa ja kurkkuu niin kuin entisen miehen täi. Älä kelaa, älä kelaa. Jätät vaan sinne ja se näkee sen ikini ja pyöräytät ihan hiljaa, kato sillä lailla härnää. Että se rupeaa kelaa sitä heti pois sen noka edestä tuo. Se ottaa 3 kertaa helpostikin ahveni tuo, kun se on syöneen. Meinasin saada kalaa. Sä meinasit saada, mä olisin kaivannut tuolta sit kyllä jo video. Mulla on video päälläkin. Joo, tuo. Kerkesin pistää sen ainakin päälle, mutta... Olis se kiva sinnekin saada niin siihen tissikameraan jotain kalakuvaa. Niin. Muutakin kuin tissin kuva. Niin. Oho. Melkein sähkölankaankin. Kato, nyt meni kyllä toisen puolen järve. Tai merta, mitä tää on Pena sanoo aina. Tää on pitkä matka. Tää on joki, mut kyllä tossa meri on vasemmalla ja joki on oikein. Tää ihan... Merestä kelopaa. Kaksi tärppiä johtaa 3 oikeastaan. Seuraavaa sä saat sen ylös. Hankala istuu tossa takana. Mietikö tulee konevika? Alia huoltaa sitten. Sitä mä oon miettinyt, että mitä noiden kanssa tehdään. Se on vissiin tulla istuimen alla se moottori. Että... Joo. Kai siinä täytyy partiolle soittaa, tulee hinaan. Kyllä. Mut siinä täytyy olla kyllä sitten jäsen, että saa halavalla. Niin. Nyt on iso.
Nyt on kuha. Oh, nyt on niin iso. Joko pääsi? Ei vielä pääsi. Oot sitten, mä heitän siihen sen maihin, että varat vähän. Joo, nosta tän eteen. Joo. En tiedä, onko tuo vehje päällä, nyt en mä muista. On se. On. Kuha on. Potkii kyllä niin perkeleesti, kauhia ahava. Kato, mä sain kala. Kyllä. Tää on tämmösiä vehkejä, kun mä sanoin, että laittaa. Ja iso on. Just sopiva pussitettava. 300. Juu. 300 tulee nyt. Katoko? Vaikka vere pois, että kylmälaukku. Sinne kai, niin. Savu pyttyy ja... Katotaan vaikka... Heitä vaikka... Heitä tänne vaan, niin... Hengen pois. Tässä rupeaa kikkailemaan kauheasti. Kyllä. Kato nyt sitten, ettei se syö sun. Ah. Mä koitan lisää. Joo. Mä panen tohon tuon lima. No. Heitän limat tohon. Nyt tää alkaa oikein luonaamaan tää homma. Toivottavasti et. Se on just tälläin. Et saa mitään, ei tästä tuu mitään. Sitten kun saa, niin... Sitten on kauhea meininki heti. Sininen luomu. Mielenkiintoinen väri. Ei oo siellä väliä. Se ottaa sit, oli sit musta tai mikä vaan. Sitä löytyy ja se on syöneen. No. Ei sit ahven katso, että minkä värinen se on, kun se ottaa kiinni. Se oli hyvä, että yksi saatiin maihinkin asti. Joo. Tärppäjä oli jo niin monta. Aikamoinen. Sen näkee kato lihaksesta. Nyt alako taas. Joko mä opeen sen sun tyylis. Kato siellä. Mikä nyt on? Nyt on tuolla näkyy. Kauhea joku haave. Mä tuon kohti pussia sitä. Se kyllä. On hyvä. Nyt alkoi luonaamaan pojilla. Tai ainakin mulla. Kaveri on jo 6-0 johdossa, mutta... Ruokakalan kokosta sentäs. Kyllä. Ja alaleuvasta kiinni, mieti savu, sitä. Savupyttö ahvan. Mieti sitä, kun alaleuvasta kiinni. Hei siihen, niin mä laitan tuon kylmä laukku. Oot mun täytyy saada tapettua sillä tavalla. Ei, hei toko vaan. Ei oo sitä sopivaa kiveä. On peukalo. Minusta se ottanut jännästi kiinni, kun se ottaa tonne. Tonne. Kyllä, syönnillä on. Mikä tuo äänyllä? Eikä siinä mene kauaa, kun tulee seuraa. Se on, kato, nyt se parvi tullut siihen. Sä löysit hyvä reiä nyt sieltä. Pikkasin on vehkeä kierros. Niin kauheen vähän. Mä heitä kans kerran. No heit nyt vielä, niin mä... Näet vähän minkä mä... Ei kun näet minkä mä heitä. Ettes ihan samaan puskoon heitä. Tai no aika liki. Eikö se kiva kalastaa tommosella, kun pohjapaino, niin ei tarvii... Kato mä vasta opeen sen, kun sä opetit oikein kauan aikaa. Et sä kokeilu. Ja nyt käy taas sillä lailla, ettei sä saa... Sin voi sinne alapäähän lyödä normaaliinkin. Ei, mutta kato, nopea kelaus ja äijä tulee mun siimoihin, niin se on nähnyt tilanteen vissiin. Kato, silloin siihen jiki tulee uittoa, kun sä pyöräytät 3-4 kertaa nopeasti. Niin, sillä lailla. Niin, se lähtee niinku jaakaa sitä jikiä, kato, ja
Sit kun se jää paikalla, niin sit se sekoo se ahven ihan täällä. Onko sun kamera päällä? Mulla on kalaki, tai sitten tuo mies tuolla, jompi kumpi. Tuppala tärkeä, mulla on kalaki vielä täällä. Ai pääsikö jo? Mulla on kiinni. Ei kyllä oo, tähän sitten tuo. Tai sitten tuo äijän siihima. Tai jos tuo äijän siihima. Mulla on ainakin kalaki. No, mä verran pusteri tänne, kun tuo Foxin. Kato, sulla melkein irtos. Mulla irtos, jo. Joo. Mutta mä... Inne vaan heität. Mennään tuo... Kato, meni nokan eteen. Meni vähän liian pitkälle. Tää on kyllä vähän pieni, mutta kyllä me otetaan. Mä teen fileitä. File. Filekalaa. Ei kyllä se on kuule savustettuna parempi kokonaisena. Kyllä tietysti. Melkein juu savustettu tavara. Oo. Tulee pitkä ehtoo taas. Niin tulee. Janu ei ainakaan pääsy yllättää. Jaa, meinaatko noin. Niin, no, ja viikko, kaksi lomaa. Joo, ei sen puolesta. Mikkä ne onkaan, etkot? Niin, joku semmoset juu. Siellä. Mahtakohan jäädä? Onko kiinni siellä? Mä verän perille asti, en tiedä onko. Se lakkaa kelaamassa, niin sä näet. Niin, mutta sitten se karkaa. Ei, karkaa, kun pidät siima kireellä. Ei, siellä ole kalaa. Ei. Se ei irtos. No ei, ahvenelle ei oo kiire. Sä voit kilata lopettaa ja sä tunnet onko sieltä. Se kuule irtos sieltä. Vähän liian pientäkin, saattaa olla vähän hiukan isompi. Kyllä siellä isoakin tulee. Juu. Tää on käynyt kyllä rehupuskaskin nää. Nyt täytyis heittää vähän paremmin, ettei ton miehen veneen eteen heitä. Äsken meni ihan. Jos noin heittäis tonne päin, niin mä saisin heitettyä tohon väliin. Kattelkaa minkä loiskuu. Kryptoni. Niuhan mulla noita tois noita akkuja. Ei turha päätetä kalastaa, jos ei täältä mitään kalaa tule. Joo, se on aika nyt tulemaan. Nyt kun tulee aamulla, niin... Nyt kun tuli aamulla, niin... Kyllä ne... Yleensä, oltu kuuden aikaa. Sieltä! Noni. Mut jäikö? Koitetaanko? Ei jäänyt. Ei vissiin jäänyt. Se oli niin pieni varmaan. Kolmihaara koukku tonne päähän, niin... Juu, juu. Sä voit laittaa siinä, katsoko nyt, kun sulla on hakane olla siellä vai onko sulla hakane? Oo. Kolmihaara koukku sinne ja mulla ei kato yhtään valmiin. Mutta millä se jiki siihen saa? Millä se jikin siihen sitten saa? Laitat se rungon, lykkäät vaan sieltä kurkusta läpi, niin normaalisti jikistä, niin siitä jää. Tää voi näyttää, jos sulla on kolmihaara koukku, niin... Oi niin. Sieltä petä. Vähän isompaa kuhaa. Ei mä annan sen verran kalaa. Mahdollisuutta, jos se ei tohon yhteen koukkuun jää, niin ollaan ilmasi. No, onko kiinni vielä? Ei varmaan oo. No. Koska tommosia, kun Troxelilla on niin hieno kalastaa, mä en tykkää, tiiäks sä. On se, kyllä siellä joku röpöt. Joo. On pieni sitten, kun... Se on niin pieni. Ei, kyllä irti on päässyt. Silloin vaan tuo... Kuula suus. Kato, jos sä vedät liian nopeesti, että se kuula nousee sieltä pohjasta yritin, niin se käy niin. Klops. Kypärä päähän, pojat. Ja nyt... Ja hyvin vois koittaa jotain ympikarammasta itiinkin pelkästään. Mä tykkään kalastaa. Ei, se mene tonne asti. Niin kuin täällä saa vähän pitempään. Niin, ja sä voit tehdä sille käsialaa millaista vaan.
kyllä siellä kalaa tapettiin. Mitä? Kyllä siellä kalaa tapettiin, kun veriämpäri kaadettiin. Siellä on saatu jotakin. Jos siellä ahven, niin siellä on kuhaakin. Kaikki suolet siihen vaan. Kun mä laittaa vähän isompi koukku ja koittaa kuhaa. Ai jaa. Meinas jäädä pohjaa. Ei se koko päärä, ei jää niin helposti pohjaa. Tiedä. Pannaan se tommonen oikein luomu. Ei siinä ole mitään uintia, mutta tuolla. Kokeillaan. Voitko se sitä kokeilla? En tiedä, ei kai tuolla helpoa kenelle. Oh, täällä kai! Oli tosi ihan vaan. Mutta jäikö? Mä tiedän, mä verän perille asti. Kyllä mun kiirtos varmaan jakaa hanttiin pane yhteen. Sulla loiskuu. Sulla loiskua. Mulla irtos. On se ahve. Tää on vähän niinku kivinilkka. Niin mäkin olen. Luomun väri. Kohta olen kivinilkka. Tommonen me jätettiin tonne maalle, kun joltakin oli tippunut. Joo. Olis tarvinnut ottaa tuo, käyttöön vaan. Siinä on tuo luomun värit tuossa. Kato se on väri. Tuolta oikein, siis noin iso. Mikä tuo puree päähän? Luomu. Täällä on paarmoja. Olis paarmossa. Seko oli. Ja kun mä oon just sanonut, että kun mua ei tänä... Se on lakissa. Mä oon tänä vuonna hyttyset edes syönyt. Täytyy ostaa. Kyllä mäkin sen tosta saa. Pääpunaisena. Poika kehoa pääpunaisena. Vai mikä se oli? Kato. Oli. Ottaa tos. Pelkkää juoksuun otti toskin kiinni. Joo, kyllä. Mut irtos. Irtos. Tää on nyt vähän isompi, eikä tää vaan haukki. Kuha se sitten onko se? Sulla on isompi koukkukin kerran. Kato, on mulla kiinni ja sulla on kiinni. Sä oot minun virvelisäni kiinni ja eikö, mä olen suu. Mä olen suu virvelisäs. Heitä äkkiä yli. Noin. Seko siellä nyppi, kato kauhia. No ihme, kun sä repelit tavallaan. Niin. Kauhe, on se porukan isoi. On se porukan isoi. Tää on just sitä saupuittu tavaraa tämä. Tämäkin on sit. Joo, just. Semmosta sopii. Passeli. Kato, joo. Komi. Kyllä, nyt on komi. Näitä lisää. Alako syömään, kun vetelit mun kelaani? Juu, sä vetelit. Kyllä vähän vastaa, kun ettei niin pieneltä kalalta tuntus. Mä heitän kans tonne, niin... Mäkisää. Vähän niin, kato housulahkeesta. Mäkisää jotakin, kun... Sulla ei oo pyynnis nyt. Laske nyt ne saman tien. Joo. Onks sinä jo kolme molemmille? Tai sä sieltä 5-6 ainakin. Että... Kyllä on niin pieni. Tosta saadaan vielä tyrnimarjakin mukaan. Marja Tyrni. On kohta päällä. Ja... Nyt vaan nautitaan. Nyt vaan nautitaan, sanoi entinen mieskin. Onko parta hyvin? Onko parta hyvin? Vielä hymyilyttää vähän aikaa. Vielä hymyilyttää, kato. Kato, valan kärkeä, kuule, siellä on meininkiä. Missä se on muuten? Tulee ton roskan kanssa tuolta. Seko on vielä siihen roskaa. Siinä on varmaan painos toinen kala vielä kiinni. Ei se on kiva taas. Sekin painoa. Tuos vähän tän lähemmäs punnitukseen. 2,5 ainakin. Semmonen saa hukittua ahven. Just ja just. Kyllä. Oho. Oho. Potkasi. Takaiskuun antaa kova. Ei mitään, mä koitan lisää. Nyt alkoi luona olla. Kyllä, nyt sä löytit. Hei. Heit siihen maahan, niin mä... Taas sä yrität. ...ja pistää kylmällä auki.
Kyllä. Sinne kuoli. Hyvältä tuntuu, kun aina kysytä mitä tuntuu. Hyvältä tuntuu. Tämmöseen kalan kuvaankin. Kalan kuvaankin otti joku ahven kiinni. Kunnon ahve. Pääsikö jo? Ei päässy. Ei kun mä vedän aina täysin. Ettei vaan jää pohjaan kiinni. Kato, kato, kun rupes panemaan. Mä heitän maalle. No niin, tuli jo. Tuli joku, kato, komia punainen. Kyllä me saadaan pyttykalaa nyt tänään. Kyllä erämies on nyt innoissaan. Vaikka ei vielä riemun kiljahduksia kuullutkaan. Poskeen on ottanut tämäkin. Se oli tarvinnut tämän videon. Katettiin vaan karkka. Onko se nopeampi kuin minä? Kyllä, ei se päästä. Onko se mukaan nopeampi siitä? Joo, eikä se päästä. Onko se nopeampi vaan loukkaita? Tapa, niin se ainakin jolla. Sillä kyllä karkaa. Sillä. Joo, mutta ei sitten ole mereen päässä. Kyllä, siis sillä millä karkaa. Täytyy kato. Kurista, oh. Kurista kunnon. Katoko on liukas. On. Annasko mäkin koita? Odotas. Annyn mä kerkeen koittaa, no. Ei se kato pääs mihin tuo. Annyn mä odon. Kuuliks sä? Mä astun tonne, niin humpsis. Älä nyt mennä, kyllä mä en se täältä saa. Sulla on liian iso kärhet, mulla on pienemmät. Eikö mulla on pienemmät kärhet? Eikä ole. Anna nyt mä. No, nyt tulee kontenttia. No, ei se, otetaan tää kivi pois. Ei se ainakaan tuolta pääs. Otetaan tää kivi pois. Hui. No juu, nyt saadaan. Kyllä se vähän pieni on, mutta... Kyllä se mulle no, maistuu. Niin. Juu, mä lyön sen tohon. Savupyttyy. Mä lyön tohon. Heit siihen. Mä ajattelin, mikä sinne roikkuu näin. Nyt ei mene enää pitkällä. Ei paljon. Kyllä se vähän pieni on, mutta kyllä. Missä sinne nyt on? Savupyttyy, se on hyvä. Harvun saadaan. Kyllä, kyllä. Kyllä se on ahven, onko se panee hanttiin, mutta se on kilone. Nyt on kilone. Nyt on kilone. Nyt on pojat kilonen. Älä vaan pääse. Älä vaan pääse. Älä vaan pääse. Jätti ahve. Ainakin puolen kilo. Jaa, se on jo. Sä olit just luovuttanut. Kauhia jööti. Hui. Hyvä. Tommosia just tätä. Kahtokee, sano. Yksi kalamies. Kyllä. Älä potki. No nyt sieltä tuli tommo. Sain tommosen jiki. Kaverukset oikein oli siellä pohjamuris. Täällä on kaikenmoista tavaraa. Mitä ihan kaikista on tämäkin? No tää kyllä hajoaa käsiin. Tää on niin kauan ollut pohjassa. Mut tässä meillä on... Vähän on. Se on jasu. Joku jasu tää on. Melko nälvä sen tuntun. Se on ollut kauan siellä. Kyllä nyt on siimasotko. Nyt on siimasotku, voisin sanoa näin. Mennään vähän selvittelemään. Onko tää nyt jasun ukko vai mikä tää? Siltä se näyttää ainakin. Kauhea perukekin ja rautaperuke. Oh. Hetkinen, nyt voidaan katsoa sitä vahinkoa suomaa siihen. On niin kauhea sekasorto, että...
Katkaistaan se ainakin täältä jostakin. Ei me ainakaan oma poikki. Sillä onpa, kun housut rikki. Oho, juna tulee. Eikö, laiva. Ai, laiva tulee se. Kato, siellä joku leikkii Titanikkiä tuossa edes. Joku nainen siinä nauttii kädet levelänsä ja... Hän on siellä keulasko merenneitä. Mikä Sarlotta se oli? Hemmo istuu siellä jolla lähdössä. Joku ruuhi tulee merä. Kalapaikko. Omme kalaa saatu ihan tarpeeksi. Kivillejä. Ja. Lähdetään kotiin päin. Kalaa tuli kiitettävästi. Ja kun päästään nää rappuset ylös tonne, siellä jo hemmo onkin tuolla. Mennyt nää kuntoportaat ylös. Tekis mieli juosta, mutta olkoon nyt. Mä kyllä ihmettelen, kun näissä ei ole mitään ongelmaa ja sit muuten mä meinaan väliin kuolla. Tasaselmaalla. Niin. Ei yhtään huohottaa panevia. Kuvaa nyt tässä tuulimyllyjä vauhoja. Suurella jiikillä. Hälläkö sitten horjaa? Kuuliksä? No on, mutta tuolla on 3 metriä pudotusta vai 5. Tonneko pojia putoon? Kyllä. Henki pois. No, ei saa ottaa syrjähyppyyn. Tuolla on meri levoton tuo toispuol silta. Nyt oli. Sielläkin on niitä, joo. Nyt on ollut aktiivista. Aktiivista porukka. Niin, en mä tainnut huomata sanoakaan, että... Tuosta vai? En mä viitti panna vehkeitä enää. Pussit vereset. No ne on vereset, katsotaan. Ootko sieltä mun? Kyllä mä savuahvenet sieltä. Lomiahven. Toista joukkoa. Hyvä, kyllä. Jos et ole ikinä nähnyt vipperiä, niin tuolla on. Täällä se Tupekejoki kävi haaveilemässä, mutta ei tullut käymään. Tässä oli invaliirikki päässyt invamopolla tänne. Kävi tässä vaan vieressä. Tänne olisi päässyt. Tai en nyt tiedä, kun niin sammalle ei sun, että on kestääkö tää. Kongarit ainakin käy vielä. Kyllä vähän lahonnu. Vähän lahonnu on kyllä. Aika laillakin. Pian kuuluu nyt aikaa huimaan entistä miestä. Se on heti kun 2 metriä korkeammalla, niin kattokaa tonne. Hemmo menee edeltä. Vaikka painaa niin kauhean vähän, että... Täällä on vielä yläkertakin. Tässä on, juu, tässä on sellainen väri.
Katsotaan nyt kotkia. Katsotaan nyt kotkia välissä. Merikotka. Iso koskelo. Tukkakoskelukin voi nähdä. Tonneko pitäis mennä vai? Nyt otetaan miehestä mitta. Ei kai tässä nyt tarvitse kiinni pitää rappusista. Hui olko. Oho. 4 metopalloa. Tuliko sehän 4 metopalloa? Siinä on kolpaselkä tossa. Joen pää on tuolla. Kamera pyörii. Me käydään yleensä kalastuottelua hyvin ahalle. Ahaa. Sia vipperä. Onko se saatu sun päähäs? Nyt just se. Siinä se on hieno. Sulla on vipperälakki. Pari 30 metriä. Enempi se on se enempi. Monta 100 metriä se on, kun se rekka tulee. Missä on yksi lapa kyydis. On se. On se paljon. On se moottori, joka jarruttaa, ettei se pyöri liian lujaa. No sillähän periaatteessa se sähkö tuottaa, kun se jarruttaa koko ajan. Täältä on tämmönen merinäköala. Pian saa puskia raivata, että näkee. Ei mitään, lähdetään syömään jonnekin. Tuli tääkin käyty vähän. Tuli savuahvenet haettua sen. Niin ja sai no. Vähän pulssin kiertämään tuossa rappusissa. Rupes niin huipattaa. Nyt täytyis mennä vielä alaspäin etuperin niinku. Jaa se olikin vanha. Tai siis uus. Vanha uus. Mikko, mä luulin, että se on entisiltä. On täältä matkaa vielä maaliin. Kyllä se 10 metriä korkea on varmaan. Kyllä. Kyllä huippaa. Heikä. Kumpaakin huippua. Tänne vähän siinä ja siinä on. Varmaankin. Ainakin nykypäivänä. Niin, että takatukkiin saa ampua. Jaha. Aika vähissä ollut, mitä mä tuon pintuja kuvoin. Luontoillasta hyvää päivää. Siellä on muuten aika kiva pohjamöykky. Palettu tuo täyteen tuo siltarumpu. Sammala, hyvä. On kyllä se laho. Ei ole vielä, mutta tuo sama. Olet nyt täällä, missä se lukee? No me täällä ollaan nyt. Missä se lukee? Ei voi missä. Kyllä se varmaan. Tuossa on uusi kaupunki. Arvakka, missä ollaan. Tuolla on Rauman seutu. Tässä on varmaan Pori sitten vähän tämmöisenä isompana. Joo, tuolla lukee. Säppi. Ja kaikki muut kivat. Siinä on kuule pääsee. Pääsee. Koko. Ollaanko mennyt oikeassa paikassa? Kokoontumispaikka lukesi. Joo. Ne on kummakin kyllä miehiä. Että. Niin on. Niin paljon lintuja, että täytyy oikein pysyä. Niillä on varmaan flunssakaan, ei tajua siirtyä. Influenssa. Toisilla on hirviä edes ja meillä on lintuja. Tuo yksi kyllä jäi nyt tuohon makaamaan. Tuo, eikö no, poroja toisilla onkin tuolla ja meillä on joo, lintuja täällä. Kyllä. Huhhuh. Täällä on valkoposkivaara. Valkoposkihan hei. Siellä on santtu silloin.
sillä, että ei ihan heti. Moro, pääs, moro. Ei ihan heti pääs tuohon. Joo, täytyy tullut vaan odottaa vähän. Täällä on joka talossa vene pihas. Odottaa vissiin tulvaa. Siinä on seuraava. Siinä on ja komia putipaatti. Onko kokko? Onko kokko? Ei ollut kokko ajamassa. Kyllä tää oli vielä isompi siivi. Kyllä. Tulee lisää. 100 metriä ainakin tuo siivi. Tulee lisää. Neljä... kai se nyt neljä siipeä täytyy olla. Kun... Mut minkä takia ne vielä pois, niin, kun pitäis viedä tuolla rantaa? Eikö ne vielä sisämaahan? Minkä takia? Rantaa tuo. Ei ne vielä pois. Niin. Vieläkö tulee? Ei tule enempää. Oota, nyt meni autokin. Onko täältä...